Vammaisten tulkkauspalvelukeskuksen etäpalvelu Vammaisten tulkkauspalvelukeskuksen etäpalvelussa voit asioida suomalaisella viittomakielellä sekä puhutulla suomella ja ruotsilla. Voit käyttää etäpalvelua lyhyisiin tilanteisiin, eikä siihen tarvitse varata aikaa. Etäpalvelussa on myös chatti, jossa voit hoitaa asioita pikaviesteillä. Etäpalvelu on tarkoitettu asiakkaille, joilla on oikeus vammaisten tulkkauspalveluun. Etäpalvelussa voit tilata tulkin, kertoa tilaukseen liittyviä lisätietoja tai peruuttaa tilauksen, kysyä lisää tulkkauspalvelusta ja oikeudesta sen käyttöön, vastata tulkkauspalveluun liittyviin lisäselvityspyyntöihin. Saada etätulkkausta ilman ajanvarausta esimerkiksi arjen asioiden hoitamiseen. Anta palautetta. Tarkista etäpalvelun aukioloajat sivulla olevasta linkistä. Sivulla on laatikko, jonka painikkeesta otetaan yhteys etäpalveluun. Laatikon tiedoista näkee etäyhteyden aukeoloajat. Painiketta klikkaamalla käynnistät yhteyden. Näin käytät etäpalvelua. Käynnistä etäyhteys. Muutaman sekunnin kuluttua etäyhteys aukeaa vapaana olevalle kelan palveluasiantuntijalle. Jos yhtään palveluasiantuntijaa ei ole vapaana, voit jäädä odottamaan tai sulkea yhteyden ja yrittää uudelleen myöhemmin. Laitteet ja asetukset. Tarvitset kelan etäpalvelun käyttämiseen älypuhelimen, tabletin tai tietokoneen. Laitteessa pitää olla mikrofoni kaiuttimet tai kuulokkeet, videokamera, selain, kuten Safari, iOS tai Google Chrome, versio 64 tai uudempi. Riittävän nopea verkkoyhteys, vähintään 1200 kilobittiä sekuntissa. Jos sinulla ei ole omaa laitetta, voit saada laitteen kelasta lainaan. Kun käytät kelan etäpalvelua ensimmäistä kertaa, tee laitteellesi tarvittaessa kameran käyttöön liittyvät asetukset. Katso linkistä tarkemmat ohjeet etäpalvelun käyttöön. Jos asetukset eivät ole kunnossa, Voit muuttaa niitä etäpalvelun sivulla rataskuvakkeen kautta. Jos muutat asetuksia, etäyhteyden kuva katkeaa muutamaksi sekunniksi. Vikatilanteet Jos yhteys kelan etäpalveluun ei käynnisty, voit kokeilla tyhjentää koneen selaushistorian. Katso ohje selaushistorian tyhjentämisestä. Jos et pysty itse ratkaisemaan ongelmaa, lähetä sähköpostia Kelan tekniseen asiakastukeen osoitteeseen tekninen tuki at